maistusko se katsojille tämmönen luistelukeli? Tämmönen mukava luistelukeli uomusta ihan. Vettä sataa, saatana. Tämmönen matka on nyt tultu. 20 kilometriä on tästä kohin Iisalamme. Tästä tullaan nyt 40 kilometrin rykäisy. Ja puun alussa aloitettiin 16 kilometrillä tämä urakka. Ja 16 kilometrillä aloitettiin urakka ja nyt se on 40 kilometriä. Näin nopeasti se kasvaa se kunto. Kunto kun sitä jaksaa vain töitä sen eteen tehdä. Ja nyt lähetetään tietenkin kaikille epäilijöille terveisiä, että näin siinä vaan kävi taas, että pottu paskanti teidän suuhun ja ei kun vaan käyttää ostamassa hillomunkkeja pussiin ja vejättää sokerihumala illalla, niin jos se vähän sitten helpottaisi sitä teidän olla, kun pikku munkit vetää sitten illalla ja näin. Siinä olisi tämän matkan aikana niin aika monta trollia paska persissä tuossa ojassa jo ollut, että potun kunto on vuoden jälkeen back! Pottu is back, motherfuckers! Pottu is back in business! Potun kunto is back in business! Joo, vielä olisi 15 kilometriä jäljellä. On kyllä raskas vittu luisella tämä ilma, millä tuo tienpinta on tuossa. Tienpinta niin märkä, niin nihkee luistella. Tullaan oma vastus vielä siihen. No ei siinä mitään. Viimeiset 15 kilometriä jäljellä vielä tästä urakasta ja 8 kilometriä on jäljellä. Kyllä se ropassa tuntuu ihan mukavasti, että on kilometriä takana. Ei siinä mitään. Pinnistellään viimeiset kilometrit ja nostetaan lippusalakko. Tässä on tämä osuus, niin tässä on pari kilometriä tullut tätä aatatietä. Muuten se on pyörätietä. No niin, tästä on ennen alle kilometri kotiin ja nyt lähdetään vittu syömään, tankkoomaan. Oli rankka veto ja tankkalla ja syyvä ja näin. Nyt pitää suoha energiata roppa ja äkkiä. Joo, sillä pojat toi nyt oven taakse. Nyt alkaa näyttämään jo oikeilta. Tuli kunnolla vissyvettä ja on se tuokki, mitä tämä on? Mehukivennäsvesi, appelsiiniporkkana. On se tuokki parempaa kuin energia juo. Näillähän luistellaan jo pitkään näillä eväillä. Nämä on hyviä settiä nämä, että jos ottaa tuopi, niin tämmösiä vaan, vissi vettä vaan, niin sillä sitä rallatetta. Tupakki on nyt tullut niin paljon poltettua läheskään. Tuo sähkötupakki, mutta on silti tullut. Minun pitää nyt uusia nesteitä tilata. Ei oo oikein nesteitä paljon, niin tilata uusia nesteitä ja katsella sitten. Herra oli muuten semmonen, niin oli kaksi akkoa, niin kuin kaksi kaverusta. Minä olin silloin 17, niin minä niitä kumppakin kävin naimassa. Minä ovella sitten tein, niin
Siinä näki just miten petollisia naiset on tosien kohta, niin ensin minä sen toisen kanssa olin ja näin sitä siinä ja tuota. Sitten minä rupesin sen kaverille kirjoittelemaan, niin sitten ne haakku selän takana tosiaan ja tuota näin. Ja sitten kun ne saa selville, että minä olen niitä kumppokin nainut, niin minä olin kerran saanasta tulossa ja kerrostalossa asuin, niin toisesta rapusta tuli ja sitten oli menossa sinne oman rapun, niin ne akat on siellä pihamuolla tullut ja ne ei tullut pieleen. Mulla tipahti pyyhe ja minä alasti tappelin niihin akkojen kanssa pihalle ja ne repii minua kynsillä, vittu. Ruopivat ja tukasta repivät ja kaikki ja tuota. Pollisit vielä tuli saatana sinne. Joku sotti pollis. Minä sitten pollisille selvin, että tässä nyt on tämmönen homma ja tuota. Minä olen näitä nainut, niin viekkii nyt pois nämä tietä tappelemasta sinne. Poliisit sitten vei tytöt pois ja tuota, minä lähdin kotiin. Mutta naiset on kaikista petollisimpia toisille, vaikka ne olisi hyviä kavereita mukaan, niin kyllä kun selkä kiääntyi, niin ne naivat vaikka toisensa miehiä. Niin se vaan on. Ei muuta kuin peukalolla kuule vaan klitorista. Peukalolla vaan noin klitorista hiljoo. Hiljoo noin ja tuota. Sitten kielellä tuota eestas, niin häpyhulten välistä, niin tuota eestas liike. Kiel ihan rentona. Kyllä mä rupeen väräjämmään, sanon minä. Mutta ei mitään, nyt minä lähden leppäilemään ja laitetaan videota linjalle ja sillä selvä saatana. Ciao! Vielä yksi pätkä, mä terveisin trolleille. Noi, ja sitten ciao.